Terve, täällä Miguel López, täältä Jyväskylästä, moi! Niin, että oliko se viime kerran, kun tavattiin, mä kerroin pikkusen vähän, että nyt, että tämä vuonna tuhat, mikä se on, 2021 on 200 vuotta sitä Keski-Amerikan maat itsenäisyydestä. Ja nimenomaan, oliko se pari kolme päivät sitten, oli nimenomaan se päivä, missä tuli nämä 200 vuotta. Ja silloin kun kerroin vähän tästä Keski-Amerikasta, tahalla jätin Panamaa. Mä sanoin, että mä en Panamasta puhu mitään. Ja mä kerron tänään vähän Panamasta. Vähän. Eli tänään päivä kahvitauko. Ei puhuta ihan kielestä, puhutaan enemmän tämmöisiä historiaa ja semmoisia asioita. Toi Panama, ennen kaikki, niin kuin me kaikki, joka olemme tykkänneet, niin olemme pelannut Trivial Pursuit. Muistako Trivial Pursuit? Ei se ole enää varmaan muodissa, mutta kuitenkin jossakin vaiheessa oli aina muoti triviali. Ja yksi peruskysymys on se, että mistä on se Panama Hat. Panama hattu, mistä se tulee. Ja tietysti se oikein vastaus on Ecuadorista. No, Panama, varmaan tiedätte, että suuri osa latinalais-Amerikan maat, jos te haluaa miettiä, milloin ne itsenäistyneet latinalais-Amerikan maat, no mietikää. Ranskan vallankumous, milloin se oli? 1789, eikö niin? 1789, eli silloin se oli. Eli se Ranskan vallankumous. Eli sen jälkeen, jos sitten se Espanjan asema ihan täys romahtus, niille se on hyvin vaikea. Espanja, niin kuin sanoisin, pitää niin kuin kiinni nämä siirtomaat, mitä sillä oli latinalais-Amerikassa, ja ei mennyt kuin muutama vuosia, kun ne itsenäistyi. Ja voimme sanoa pyöreästi, ei se ole tarkoittaa, että se on aina sama vuosi, mutta noin ne on kaikki 1810-1830 suurin piirtein. No. Ja voi sanoa, jos joku ei muista, voi sanoa vaikka 1820 suunnilleen. Ja se on ihan hyvä, suurin piirtein. Se on se vuosi, missä ne itsenäistyi. No, Panama oli Espanjan siirtomaa vuoteen 1821 tietysti. Sitten se liittyi siihen Simón Bolívar perustamaan tämä Suur-Kolombia, missä la Gran Colombia, missä oli muun muassa tietysti Ecuador, Colombia, Venezuela yhdessä ja Panamaakin. Tämä oli la Gran Colombia. Mutta sitten kun Simón Bolívar kuoli ja kaikki sitten se, ei kestänyt kauan tämä Gran Colombia ja sitten Bolívar kuoli 1830 14 joulukuuta, koulukysymys, 1830. No silloin Simón Bolívar kuoleman jälkeen sitten taas se hajuaa koko Gran Colombia ja sitten nämä maa ne itsenäistyivät tai ne erottuivat niin toisesta. Ja Panamasta tuli osa niin kuin Kolombiasta ja tuli niin kuin semmoinen itsenäinen Kolombian osavaltio. Mutta tietysti te voitte, tämä Panaman kohtalo on ihan hyvin perinteinen. Tai tyypillinen, voi sanoa, ei perinteinen, tyypillinen niin kuin latinalais-Amerikan historia. Että tietysti jossakin vaiheessa Yhdysvallat, Ferdinand Lesseps, muistako te Lesseps, tämä ranskalainen insinieri, joka sillä oli se kanavayhtiö, joka teki se Suez-kanava hänen johdolla. Oli ne ensimmäiset yritykset tehdä niitä, se Panama-kanava, tämä, niin kuin, mutta kuitenkin ne asiat ei toiminut, ja sitten, kuka oli se presidentti, silloin 1900 alussa, Roosevelt, kai se on Theodore Roosevelt, hän käynnisti tämä juttu uudessa, tämä idea de kanava-idea, mutta siihen aikaan,
vuosisadat, eli 20-luvulla alussa. Se oli, niin kuin sanoin, Panama oli osa Kolumbiasta. Kolumbialle ei oikein sopinut ne ehdot. No, ne oli vähän niin kuin semmoinen, joka ei ne oikein sopinut sille, ne, mitä ne amerikkalaiset jenkeistä, ne, miten ne halusi niin kuin rakentaa tämä kanava ja kaikki. Ja sitten, no, mitä tapahtui? No, tapahtui se perustarina, että niin kuin sanoo aina, se ei perinteinen kuin tyypillinen, että sitten yhtäkkiä siellä alueella, missä on se Panama, missä on Panama, toi alue halunnut itsenäistyä. Ne halusi olla itsenäinen alue tai maa. Eli irtäytyi siltä Kolumbiasta. Tietysti sitten tuli semmoinen liike siellä. Joo, me haluamme olla itsenäisiä. Sitten Yhdysvallat, joka aina haluaa, että puolustaa itsenäisyyttä ja demokratiaa, kaikki, ne sanoi, että hei, tämä meidän pitäisi auttaa nämä panamalaiset, tämä alue, tämä Kolumbian osavaltio, koska ne haluaa olla itsenäisiä. No, tietysti ne jenki, ne haluaisi auttaa, ja ne käynnisti tämä koko juttu, koska ne haluaisi, että se itsenäistyy, että sitten ne voi rakentaa se Panama-kanava omalla ehdolla, ne jenki-ehdoilla. Ja sitten jo marraskuussa, ihan pian, 1903 tai jo, tai 4, mä tiedän, se on ihan heti, se toi Panama itsenäistyi. Ja sitten ne sanoi sille, että hei, ja tämä alue, missä on se kanava, missä te haluatte, se kanava olisi tervetuloa rakentamaan siitä. Ja no, sitten ne jenkineen rakensi se kanava, ihan hieno, hyvä juttu. Ja tietysti muistan myös, että se ensimmäinen, joka tunnisti tämä Panama itsenäiseksi, oli Yhdysvallat, sitten ne eurooppalaiset ja kaikki näitä, mutta ne oli ensi, joka sanoi, kyllä tämä maa on nyt on itsenäinen, me tunnistamme, se on itsenäinen. Ja se Panaman ensimmäinen parlamentti ja sitten heidän ensimmäinen perustuslaki, ne aina antoi kaikki niin kuin valta sinne jenkeille, eli joo, kyllä te voitte puutua tässä, jos sotilaallisesti, jos on ongelma, te voitte, se luki siellä Panaman perustuslaissa, ja myös ensimmäinen päätöskin oli, ja me haluamme, että te rakentaneet tänne kanava ja kaikki tämmöisiä. Tämä on se perus, aika traaginen, kun ajatellaan sitä. No, kuitenkin se kanava oli kuulu sitten, oli Yhdysvaltain hallinnassa sinne 1999. Nyt se on panamalainen, mutta me tiedetään. Panama kuitenkin on semmoinen maa, missä me tiedetään, ja sitä on ollut varmaan, ei kauas sitten oli nämä Panama-dokumentit, Panama Papers, joka kyllä ne kertoo, kuinka suuri mafia on siellä, joka liittyy nimenomaan rahanpesyt, kaikki nämä rikkaat ihmisiä ympäri maailmaa, yrityksiä, kaikki, joka ne tekee siellä, vaikka mitä laillisesti, verokierrot ja kaikki tämmöisiä juttuja. Ja noin se on. Se on semmoinen, mitä voi sanoa, semmoinen mafia-alue, niin kuin on Gibraltarkin muuten tuolla täällä Euroopassa. No niin, ei sitten muuta kuin, tämä oli se, ei muuta kuin, nähdään sitten seuraava kerran. Mä jatkan täällä minun juoman kanssa, joka on muuten kahvi. Hei hei!